Suomessa pidettiin eduskuntavaalit 17. maaliskuuta 1991. No niitä leimasivat jo edellisenä syksynä alkanut lama ja siitä johtuva nopeasti paheneva työttömyys. No sitten myöskin turhautuminen hallitukseen, kun hallitus oli luvannut ihan kotitalouksiin jaettavalla tiedotteella, että verotus kevenee, vaikka se sitten alkoi kiristyä. Ja sitten oppositiopuolueen Suomen Keskusta nämä vaalilupaukset siitä, että Suomi pitäisi saada uudelleen nousuun. Ja sitten hallituspuolueiden omissa riveissäkin oli semmoista kyllästymistä ja väsähtämistä havaittavissa. Elokuussa 1990 oli hallituksesta talouspoliittisten erimielisyyksien takia ja ehkä osittain kannatuksensa säilyttämiseksi poistunut maaseudun puolue, mutta hallituksella oli edelleen selvä enemmistö kansanedustajista. No, keskustapuolue sai niin sanotun veren seisauttavan vaalivoiton 55 kansanedustajalla, ääniosuus nousi 24,8%. Mutta pientähän tämä tietysti oli perussuomalaisten niin sanotun ison jytkyn rinnalla. Sosiaalidemokraatit menettivät jälleen ääniosuuttaan sillä kertaa 2%. Pudoten 22,1%, saaden 48 kansanedustajaa. Kokoomus sai vain 40 kansanedustajaa, ääniosuus oli 19,3%. Vasemmistoliitto, johon olivat liittyneet useimmat Suomen kommunistisen puolueen, Suomen kansan demokraattisen liiton ja demokraattisen vaihtoehdon jäsenet, sai 19 kansanedustajaa 10,1% ääniosuudella. Ruotsalainen kansanpuolue sai sitten ilmeisesti tämän Ålandsk Samlingin tai Ahvenanmaan kansanedustajan kanssa 12 paikkaa 5,5% ääniosuudella. Vihreät saivat 10 paikkaa 6,8% ääniosuudella. Kristillinen liitto sai 3,1% kansanedustajista ja jälleen lähinnä vaaliliittojen onnistumisen ansiosta 8 paikkaa. Opposition siirtyminen ei auttanut maaseudun puoluetta, joka sai vain 7 kansanedustajaa 4,9% ääniosuudella. Liberaalit saivat 1 paikan sitoutumattomana ehdokkaana heidän riveihinsä tulleen toimittaja Tuulikki Ukkolan Oulusta. Ääniosuus oli 0,8%. Vaalien jälkeen sitten käytiin hallitusneuvottelut, joiden perusteella muodostettiin Esko Ahon johtama porvarihallitus, johon tulivat hänen puolueensa Suomen Keskustan lisäksi kokoomus, Ruotsalainen kansanpuolue ja Kristillinen liitto. Tämä hallitus kaikista sisäisistä ja ulkonaisista vaikeuksista huolimatta onnistui pysymään koossa tämän vaalikauden, eli kevääseen 1995 asti.